Kenestä voisi tulla hyvä ministeri? Hyvä ministeri. Sanoit Kikki Elomaasta. Joo, Kikki Elomaa. Ja tääkin on kyllä hyvä jätkä, mut... Ai Timo Soini? No onhan se hyvä jätkä. Helvetissä on kyllä. Onhan se hyvä jätkä. Tää kaveri ja tää. Näistä mä en kyllä pidä. Miksi? Koska heillä on ollut sellaisia kommentteja tuossa uutisissa, että ei oo kyllä kavereilla mitään asiaa eduskuntaa. Kuvatkaa tämä. Minä olen Helsingissä syntynyt. Äitini on syntynyt Helsingissä. Isäni syntynyt Naantalissa. Ja hän muutti tänne Helsinkiin. Mun isä on syntynyt Somaliassa. Mun äiti on syntynyt Somaliassa. Minä olen syntynyt Somaliassa. Silti minä olen Suomen Kyllä minä kunnioitan Suomea, mutta mä puhun tässä kaverissa. Onko tää sun mielestä hyvä kaveri? Tämä puolustaa Suomen kansaa, joka pitää meidän puoltamme pitää siinä, että ensiksi pitää meidän suomalaisten saada hyvät palkat ja työtä ja kaikkia, siis huono-osaiset ja kaikki lesket ja... Kaikki maahanmuuttajat menis pois Suomesta. Suomi kaatuu. Mä haluaisin nähdä sun verkirjat. Oletko sä todella työssä täällä Suomessa? Tämä on rasismia, huomatteko? Mä en usko tuohon. Te olette sellaisia, jotka elätte täällä Suomessa. Eli jos me ei käydä töissä, me ei olla edes ihmisiä. Kenestä voisi tulla hyvä ministeri? Hyvä ministeri. Sanoit Kikki Elomaasta. Joo, Kikki Elomaa. Ja tääkin on kyllä hyvä jätkä, mut... Ai Timo Soini? No onhan se hyvä jätkä. Helvetissä on kyllä. Onhan se hyvä jätkä. Tää kaveri ja tää. Näistä mä en kyllä pidä. Miksi? Koska heillä on ollut sellaisia kommentteja tuossa uutisissa, että ei oo kyllä kavereilla mitään asiaa eduskuntaa. Kuvatkaa tämä. Minä olen Helsingissä syntynyt. Äitini on syntynyt Helsingissä. Isäni syntynyt Naantalissa. Ja hän muutti tänne Helsinkiin. Mun isä on syntynyt Somaliassa. Mun äiti on syntynyt Somaliassa. Minä olen syntynyt Somaliassa. Silti minä olen Kyllä minä kunnioitan Suomea, mutta mä puhun tässä kaverissa. Onko tää sun mielestä hyvä kaveri? Tämä puolustaa Suomen kansaa, joka pitää meidän puoltamme pitää siinä, että ensiksi pitää meidän suomalaisten saada hyvät palkat ja työtä ja kaikkia, siis huono-osaiset ja kaikki lesket ja... Kaikki maahanmuuttajat menis pois Suomesta. Suomi kaatuu. Mä haluaisin nähdä sun verkirjat. Oletko sä todella työssä täällä Suomessa? Tämä on rasismia, huomatteko? Mä en usko tuohon. Te olette sellaisia, jotka elätte täällä Suomessa. Eli jos me ei käydä töissä, me ei olla edes ihmisiä. Kenestä voisi tulla hyvä ministeri? Hyvä ministeri. Sanoit Kikki Elomaasta. Joo, Kikki Elomaa. Ja tääkin on kyllä hyvä jätkä, mut... Ai Timo Soini? No onhan se hyvä jätkä. Helvetissä on kyllä. Onhan se hyvä jätkä. Tää kaveri ja tää. Näistä mä en kyllä pidä. Miksi? Koska heillä on ollut sellaisia kommentteja tuossa uutisissa, että ei oo kyllä kavereilla mitään asiaa eduskuntaa. Kuvatkaa tämä. Minä olen Helsingissä syntynyt. Äitini on syntynyt Helsingissä. Isäni syntynyt Naantalissa. Ja hän muutti tänne Helsinkiin. Mun isä on syntynyt Somaliassa. Mun äiti on syntynyt Somaliassa. Minä olen syntynyt Somaliassa. Silti minä olen Suomen Kyllä minä kunnioitan Suomea, mutta mä puhun tässä kaverissa. Onko tää sun mielestä hyvä kaveri? Tämä puolustaa Suomen kansaa, joka pitää meidän puoltamme pitää siinä, että ensiksi pitää meidän suomalaisten saada hyvät palkat ja työtä ja kaikkia, siis huono-osaiset ja kaikki lesket ja... Kaikki maahanmuuttajat menis pois Suomesta. Suomi kaatuu. Mä haluaisin nähdä sun verkirjat. Oletko sä todella työssä täällä Suomessa? Tämä on rasismia, huomatteko? Mä en usko tuohon. Te olette sellaisia, jotka elätte täällä Suomessa. Eli jos me ei käydä töissä, me ei olla edes ihmisiä.